Olihan se hyvän näköinen se alumiininenkin lista tuolla, mutta kyllä se nyt näyttää huomattavasti paremmalta ja semmoiselta, kun se kuuluu näyttää. Taas hommat etenee täällä ja Tepi on maaluuhommissa. Tuleeko ykkösen pinta ja kakkosen kiilto? Eikö? Maalataan tämä, kun meillä tulee lista tuohon, niin saa huomiselle päivälle sitten, että se on valmiiksi maalattu, niin siihen muutama kerros. Kylläpä näyttää vähän semmoista karun näköiseltä näin märkänä tuo, mutta se jää peltiä alle piiloon, niin se on vaan, että laitetaan nimenomaan toi mitä hammerimaalia tuo on, joka toimii sitten ruoste-estojuttuna ynnä muuta. Mulla on sitten toinen homma. Eli tää katto, niin kuin näkyy, niin on aika likainen. Niin mä hion tämän kautta, nyt itse asiassa hinkaan mattopuukolla tuolta enimpiä pois, niin tuo pitäisi saada puhtaaksi. Ja sen jälkeen siihen laitetaan sitten tuommoinen topcoati, eli lasikuitumaalia, niin kuin lasikuituvenen maalia. Eikä sitten kävele tuosta tuonne. Siitä eestä. Oot tarkkana. No, sä löp pääs vaan siihen, kun sä lähet. Hei. Mä sain videolle sen. Ei varma. Kato sitä sun videolta, niin osuu varma. Mitä tuossa on? Missä? No ei siis siellä jos mä tästä pion. No onko tässä toisessa vaiheessa käynyt? No siinä on voinut tuota, se on vanha juttu. Se. Monestihan se tuntuu siltä, että no voi vitsi, että tulee talavia kylmää ja kaikkia, mutta kyllä se vain kuitenkin on sitten, kun kattelee näitä maisemia täällä. Ei se nyt ole niin harmittavan näköistä tää talvikaan, että on se aika kiva kuitenkin. Eilen siinä tuli siivottua sitä kattoa ja tehtyä kaikkia siihen liittyviä juttuja. Ja nyt mennään jatkaa ja toivotaan, että saadaan taas vähän eteenpäin sitä. Että ei auta, kun joka päivä tehdään, ei se muuten edisty. Tuli otettua kyllä ehkä vähän liian iso prosessi tuosta kärrystä, mutta ei sekä pidetään mieli ylhäällä ja tehdään, niin kyllä se siitä etenee. No niin, Janne, mitä sä nyt huolat taas? No vaihdetaan tähän ensimmäisen akselin S-akseleihin vähän hilippeitä, kun ne oli mennyt puslat niin väliäksi, että ne heiluskeli siellä miten sattuu. Laitamaan vähän uutta ossaa vielä noin. Kyllä, hirviä määrä vaan osia siinä, että yrittääpä löytää noille sitten, että mihin ne menee. Kyllä, siinä sitä aina on hommaa. Miettiä väkkäilee. Kyllä. Nyt on kaikki nämä, sanotaanko navaksi vai rumpu vai mikä se on? Navat. No niin, eli navat on nyt, ne on niinkö ready sitä vaille, että ne saa laittaa sitä paikalle. Eli siellä on uudet laakerit ja uudet rasvat ja kaikki muut. Ja tuossa on kiristyshärpäkkeet, kaikki on nyt pesty ja putsattu, Jonne on ne tehnyt. Aika jännä oli tää, eli miten tässä säädetään pyörän kulmat, niin tuolla on tuommoinen holokkisysteemi ja sitä kumminpäissä laitetaan ja hakataan siihen, niin sen mukaan sitten kääntyy niin pyörän kulmat oikein. Ymmärsinkö oikein? Joo, tällaiset oikein. Eli nyt jos haluatte kärryä saa ja menee suoraan, niin tiedätte mitä pitää tehdä. Mut joo, ne on nyt pois sieltä ja akseli on nostettu nyt henkseleihin, eikä mihin sanotaan paikalle. On nostettu paikalle. Se on nostettu paikalle. Sitten ruvetaan laittaa navat tänne, tai siis eihän mä tee mitään. Mä vain kahton vierestä ja luutuan täällä, kun eihän mä tätä osaa ollenkaan tehdä. Niin ne menee sinne seuraavana paikalle, niin saadaan sitten alusta rupeaa olemaan jo kohta puhallus valmiina. Eikö se sitten ole niin, ja sitten loput vaihdetaan vasta sen jälkeen, kun on puhallettu ja maalattu. Näin me toimitaan. Ollaan. Minä oon täällä tosiaan putsannut jonkun verran hallia, sen verran tullut paskaa. Täällä on maalattu vähän uudestaan lisää, että siinä on hyvä maali. Ja tähänhän tosiaan tulee sitten levy päälle. Ja semmonen mitä ollaan meinattu laittaa, niin Topi-keittiöltä hommattiin tämmöstä. Onkohan tuo jotakin tuommoista komposiitti
alumiinilevyä ja sillä meinataan sitten nämä kaikki päällystää ja samoin tuo sisäosa takana. Juha ja Perttuli on täällä sitten niin suojaa, eli nyt ne on hiottu tuolta pintakilta pois tuosta alumiinista ja sinne pitää vetää happomaali sitten päälle. Nyt on vaan ensin suojaus tuohon, että se ittekö se laitetaan, sitä tulee tosi joku kerro sitä happomaalia, mutta se laitetaan siihen, niin sillä saadaan se, että jos sä vaan maalaat päälle, niin kuin alumiinin päälle, niin siinä käy semmonen, että se niin lähtee sitten vaan niin laattoina pois siitä. Niin nyt sitten pojat vetää siihen ensimmäisen sen pohjamaalisysteemiin ja sitten tulee hyvä. Mä katolta kävin putsaamassa sen, eli sinne saadaan sitten vetää ja sinne tulee ihan vene kautta lasikuitumaali. Tää on, sanotaanko sitä 2-komponentiksi, kun tähän piti kovete ostaa erikseen. Niin kävin Kärkkäseltä hakemaan sitä, mutta voi olla, että ei riitä aivan tuo määrä vielä, että sitä on nyt tuo melkein 3 kiloa on. Mutta katsotaan miten se riittää, eli se olisi tarkoitus tuo katto saada sitten maalattua, niin sinne tulee hyvä pinta ja sitten se ei ime paskaa eikä mitään muutakaan, jos siellä on jotakin pieniä reikiä tai halakiamia, niin tuo sitten paikkaan. No niin maalari, meneekö sillä kaikki ok? No nyt siitä tulee sinapivärinen. No laita vähän enemmän, näyttää siltä. Hyvä siitä tulla. Nyt on pohjamaali meneillä. Nyt olisi lista paikallaan. Eli tässä on tämmönen muovilista, joka toimii tiivisteenä samalla. Ja se nousee, no niin ylöskö se halutaan, että se nousee. Ja se on tuonne niitattu tuolla lailla kiinni. Ja nyt pitäisi sitten rakentaa tähän kaasujousi. Ja siihenhän mulla on tämmösiä, mitä on käytetty nimenomaan tuossa. Eli tää on 700 newtoninen jousi. Mutta nyt pitää vaan miettiä se, että miten se pitää tänne laittaa. Ja mä haluaisin se sillä, että kun se menee kiinni, niin se samalla niin nykäisee tätä luukkua, että se pysyisi kiinni. Niin tää pitää laittaa vähän tämmöiseen asentoon. Toinen juttu, mikä täällä etenee, on tämä. Eli alumiiniosa on pohjamaalattu ja nyt on tulossa pintamaali päälle. Ai että se tuntuu hyvältä. Eli se on nyt maalis. Kärry on saatu maalattua ja sehän tarkoittaa silloin sitä, että nyt on niinku ensimmäisiä juttuja, kun se alkaa oikein niinku, vähän niinku valmistuu siitä. Eli nyt on maalattu alaosa, yläosa on maalattu. Toivottavasti näihin tulee teippiä sitten kyllä päälle vielä, niin ei haittaa sitä. Jonne teki kovan duunin ja kaikki akselit on nyt kasassa. Eli nyt siellä on uudet laakerit ynnä muut kaikki laitettu, niin on sitten niitä turvallisia kilometrejä. Täällä puolella sama homma, eli kaikki on maalattu ja samoin akselit on kasassa. Nyt on vielä semmonenkin juttu, että tää on jo aika lailla kuivannut tämä maali, eli ei enää tartu mikään. Eihän tuo mikään, siis niin kyllähän siltä näkyy noita kaikkia justiin niin tällä, että varsinkin näin, niin se näkyy. Se olisi pitänyt hiuan ihan kokonaan ja pohjamaalata sitten siitä, mutta se ei haittaa tuommoiset pienet jutut, mitkä näkyy siinä. Toinen juttu, mitä on tehty, niin tuo takarauta-systeemi, niin sen tein sinne ja sehän on tällä hetkellä itse asiassa tuolla niin pystyssä, niin mä näytän miten se pelaa. Tämä hissi on semmonen, että tämä on jotenkin aina yhtä kivaa, kun tällä nousee ylöspäin. Ui. Johto meni siellä väliin, mutta elikkäs tämä tulee olemaan semmonen, kun tää ei nyt tarpeeksi iso oo, tämä nostin, eli se ei niinkö suojaa tuota koko systeemiä, niin siihen tuli sitten tämä. Ja nyt, mikä me tehtiin, niin on nämä iskarit. Eli se nostattaa nuo ylös 700 newtonisesta on molemmin puolin ja se toimii näin. Eli se mikä siinä on vielä niin hyvä juttu, tuonne jos me halutaan, että tää ei ole tarpeeksi topparissa, niin tuonne vähän pölliä, niin me saadaan tätä kulmaa säätää, kun nythän se näyttää, että se menee vähän liian sisälle. Ja sitten tää iskari on laitettu sillä, että se on vähän näin, niin se pidättää tää itseensä kiinni, että tää joutuu niinku nykääseen tästä vähän niinku auki. Ja sitten se nousee noin ylös. Ois saanut olla jopa vähän löysemmät nuo iskarit, mutta nouseepahan ainakin ylös ja laskeutuu. Ja vaikka ne vähän lyöpyy nuo iskarit tuosta, niin silti pysyy kyllä ylhäällä. Ja eihän se olisi päivä eikä mikään, jos ei sitä lopeta siihen, että pääsee näkemään sen täysin valmiin pihaan. Eli nyt otetaan teipit pois ja katsotaan miltä se näyttää.
Onhan se kuiva. On se kuiva. Hyvä, kun mä otin sillä, että se on oikein sen viimeisen päälle kiiltävä tuo pinta, mutta eihän se oo. Sehän on vieläkin vaan vanha kärry. Vähän pitää putsata vielä sitä sitten. Noin, nyt sitten on suojapaperit pois päältä ja onhan se ihan erinäköinen. Olihan se hyvän näköinen se alumiininenkin lista tuolla, mutta kyllä se nyt näyttää huomattavasti paremmalta ja semmoiselta, kun se kuuluu näyttää. Tähän tulee sitten tietenkin varmasti niin täysyliteippaus, mutta kyllähän me putsataan näitä. Eli tätä ei olisi pesty kertaakaan meidän aikana päällöpuolelta tätä koapin kylkeä. Niin tuli hyvän näköinen. Nyt on semmonen aika jees fiilis tuosta sen takia, että kun se saa tosiaan niinku hommia saa eteenpäin ja sitten, että nyt rupeaa tulemaan niinku semmoista valaamistakin pintaa välistä, että ei aina vaan koko aikaa niinku löydä paskaa ja kaikkia muuta sieltä, että vaikka tää nyt täytyy sanoa, että aika ehkä isompi projekti ollut, mitä oli alkuunsa ajatellut, eli kyllä tämmöisiä niinku tosi paljon meille hommaa on ja näin, mutta silloinhan me ainakin saadaan koko talvi rakennella tätä ja tuleepahan sitten videotakin ulos hyvin, että on mitä tehdä, mutta totta kai se sitten kun päästään tuonne sisälle tekemään ja kaikki ne laatikosta jutut ynnä muut, niin kyllähän se sitten rupeaa niinkö vastaan oikein niinkö tapahtuukin paljon ja on mielenkiintoista nähdä sitten niitä ratkaisuja. Tämähän on vähän tämmöistä, että kun joudutaan vaan korjaamaan ruostetta ja maalijuttuja ja näin, mutta nyt se on matala valmiina, vaikka periaatteessa vejettäväksi. Nyt ei ole mitään valoja meillä tässä ja pitää tosiaan saada nuotti, tuoltahan pääsee menehen kosteutta nyt sitten vielä tuonne sisälle, niin niihin pitää laittaa valot paikalle ennen kuin otetaan ulos täältä hallista tää vehe, mutta on hyvällä mallilla. Eli erittäin hyvä saavutus tähän ja katsotaan mitä seuraavalla kerralla ruvetaan sitten tekemään. Tuolla näkyy vielä tuo, kun se on pystyssä toi systeemi. Semmosta. No niin, niinhän siinä nyt pääsi käymään. Elikkä Henna, puolisoni, on ollut muutaman kerran vitoon kyyvissä ja sitten se mulle on sanonut sitten, että kun sulla on niin hyvät valot tässä ja niillä näkee hyvin ja No, sitten mä sanoin silleen, että no on siinä sun Pemaadissakin ihan hyvät valot, että kyllä niillä pärjää. Mä nyt kävin sitten ajamassa tällä autolla ja ei noilla nähdä yhtään mitään, eli nuo on oikeasti niin vaaralliset tuommoiset valot jo, kun laittaa pitkä päälle. No, vastaan tuli, että se on hyvä puoli, että vaikka unohtaa pitkä päälle, niin kukaan vastaan tulee vai varmasti räpsytä sulle pitkiä kyllä, että se on niin ihan varma asia. Asennetaan lisää valoa tuohon ja en ole asentanut itse lisää valoa edes niinkö pitkään aikaan, en muista miten on. Silloin RST-stiilillä asensivat vitoonkin valoja tuohon samoin myös bussiin laittoi, se tuli RST-stiililtä. Valot tuli molemmissa, oli bussissa oli laaserit ja sitten myös vitossa oli laaserivalot. Niin. Tadää! Laitetaan tähänkin laaserivalo. Mutta tällä kertaa tosiaan niin mä asennan itse sen valon, eli kävin Nivalasta RST-stiililtä hakemassa sitten tollasen valon ja tuo pitäisi olla nyt sitten niin viimeisen päälle. Eli kyseessähän on Laserin Elite, Glide Elite. Tää on niin vimosen päälle ja sitten otin johtosarjan sieltä, Single Lamp Wiring Kitti. Eli yhteen semmoseen ja tuo tosiaan pitäisi olla kyllä semmonen valo, että sitten näkee, niin mukava nähdä, että miltä se sitten Hennasta tuntuu, kun se pääsee tuolla tällä ajaa ja laittaa pitkä päälle, kun siellä onkin oikeasti hyvät valot. Niin joo, ja tää oli hieno juttu. Tässä on tämmönen teline tälle. Niin me saadaan suoraan käyttää tätä telinettä, niin tää tulee rekkarikilven alle. Niin me saadaan tuo valo tuonne alapuolelle laitettua sitten. Eli mä varmaan otan tuolta listasta vähän pois ja sitten sen jälkeen laitan tän tuonne. On muuten sitten niin likainen auto ja hyi, mutta se on huonokkelit tuolla pihalla, niin se on likainen ja sille ei maha mitään. Tää on tosiaan kaikki alkuperäisillä kiinnikkeillä, mitkä tuli mukana, niin tuonne alas sai kiinni ja sitten laitoin näin. Tämähän pystyisi myös käyttämään toisinpäin, eli että se saisi tuonne enemmän ulos tulemaan tämä valo. Mutta laitoin noin päin, kilveä otin pois, tulee tosiaan tuonne tilalle. Mä joudun vähän tuolta leikkaahan pois sitten tästä ritiliköstä, näin. Muisti hävettää, kun tää on niin paskanen tää auto. Niin. Mut joo, tosiaan tää on tää relesysteemi, miten tää tulee kiinni. Tuossa näyttäisi olevan meillä kiinnityspiste esimerkiksi tuolle, mutta toi tulee tuonne. Sitten plussa, niin otetaan tuolta. Niin me saadaan jatkuva virta sitten tuolle releille ja ohjaukset otetaan sitten täältä itse lampuilta. Nyt olisi merkattuna kohta, mistä mä leikkaan sen. Mä kaivoin kaapista maailman paskimman työkalu. Ainakin paha äänisin. Mä en tykkää yhtään tästä koneesta ja joku on sitten semmoinen, että joo, se on aivan mahtavaa, sillä voi tehdä kaikkea. Niin mun mielestä on maailman paskin työkalu, mutta tässä sitä varmaan pystyy käyttämään. Niin mä rupean
silippoon tuosta. Nyt on kuule semmonen homma, että meillä on Laser Elite paikallaan siellä. Ja on hyvän näköinen. Vitsi mä tykkään tuosta parkista, tuo on kyllä siistin näköinen tuo parkki. Ja tosiaan tuolla RST-stiili kilventaustajutulla, niin tulee melko makiasti tuonne. Se ei hyppää yhtään silmille sieltä, vaan se oikeasti sopii asiallisesti. Ja sitten varsinkin tässä laserissa, kun tää on vähän kaareva toi lamppu, niin sopii kyllä nenää päähän. Tämähän on känväylällä toimiva tämä auto. Tässä on tosi paljon känväylää. Niin tässä on kuitenkin sillä lailla, että sieltä löytyy täältä liittimestä, valojen liittimestä, niin sieltä löytyy ihan kuule semmonen 12 voltin lähtö, mistä mä sain kuitenkin otettua sitten sen, että vaikka tuolla netissä lukee, että sitä ei saa, niin kyllä sen kuitenkin sai sieltä. Pannaan tuolta systeemi kiinni, mutta se tarkoittaa sitä, että no, se on asennettu sieltä ja me luotetaan laaseriin. Oho, nyt sinne ei varmaan joku väliin. Ja tosiaan RST-stiililtähän näitä laasereita sitten löytyy ja KKM 15 koodilla 15 pinnaa pois, eli on hyvä alennus sieltä, eli 15 pinnaa saa alennusta sitten sieltä. Ja nythän niillä on vielä Black Week ja Super Monday tarjoukset, niin nytkö tilaatte heti tänään tai huomenna, eli sunnuntaina tai maanantaina, niin silloin siellä on tosiaan tosi paljon tarjouksia on sitten siellä. Ja sitten, jos ei ole tarjouksia eikä mitään muutakaan, niin meidän koodilla KKM15, niin sillä saa tosiaan se 15 pinnaa alennusta. Se ei koske alennettuja tuotteita, eli joka tapauksessa, mutta nyt lähdetään pihalle testaamaan ja säädetään valo, että se näyttää oikeaan suuntaan. Yksi semmoinen juttu, mitä moni ei ole välttämättä edes hoksannut, mutta vitsikö näkyy huonosti, mutta mulla on kilpa-autossa tuommoinen samannäköinen lisävalo itsellä paikalla. Ei tässä autossa, Eurooppa-autossa ei ole. Siinä toisessa autossa mulla on. No niin, nyt on lähdetty liikkeelle ja testataanpa. Ui, on sitten kirkas. Aika mojoava. Ehkä vähän pitäisi kääntää ylöspäin tuota. Täällä on vähän valosaa vielä, niin ei ole niin semmonen. Mutta pitääpä käydä tuolla, että jos pääsi jonkin tielle, mutta nyt vaikuttaa hyvältä. Kyllä se on Henna tyytyväinen. Parempi olisi olla. Vain parasta tietenkin. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta aina kun mä lähden ajaa tällä autolla, niin tässä on tankki tyhjä. Onko kellään muulla käynyt tämmönen samanlainen tilanne, että jos te käytätte puolison autoa, niin siinä on tankki aina tyhjä. Tällä kertaa täällä ei ollut hirviästi roskia, mutta sekin on aika monesti. Itse varmaan tykkääkö mä suolaa sen tässä videolla. Semmonen, mitä ei varmaan muuten moni tiennyt tästä laaserista, niin tilanne on semmonen, että sä ajat näin, ja nyt sulla on ollut pitkä päälle, ja sitten sulla tulee joku vastaa siinä. Sitten sä olet, että ei vitsi, että kun mä en haluaisi ottaa vielä näitä pitkiä pois, mutta kun nämä on niin hyvät, niin sä käytät pitkät pois ja laitat heti takaisin. Niin silloin tuleekin himmiämpänä ne. Sitten sä pystyt taas ajaa jonkun aikaa, niin sulla on vähän himmiämpänä nämä valot. Ja varsinkin jos esimerkiksi sattuu vaikka lunta tuiskuttaa ja haluat saada valot, niin sä pystyt käyttämään näitä myös himmiämpänä. Ja sitten kun käytät pois ja laitat uudestaan, niin sitten on kirkkaat. High tech, sano laser.